Mä ajattelin vaihteeksi puhua taas kielestä, ja näissä on ehkä riskinä se, että nämä tuntuu liian itsestäänselville asioille, mutta ongelmana on vähän sitten se, että meidän kaikessa elämässä olevat itsestäänselvyydet on aina monimutkaisia. Se pointti on yleensä se, että me voidaan toimia käytännössä maailmassa ilman, että meillä on, meillä on, ongelmia, mutta ilman, että meillä on sillä ongelmia. Että tämä häiritsisi, mutta sitten meille tulee hirveän paljon ongelmia, me ei tiedetä, missä se johtuu, ja se johtuu siitä, että me ei ymmärrä sitä, jotain, mikä on itsestään selvää. Ja kielessä on niin käsittämätön, mä, mä, käsittämätön, määrä niitä asioita, Meillä on kokonaan olemassa tuhansia filosofiakirjoja sen takia, koska kielessä on ongelmia, mutta Öö, ja ehkä näin karkeasti sitä ei pitäisi ilmaista, mutta ilmaisen silti, kun me sanotaan jotain, ja tämä nyt liittyy oikeastaan politiikkaan tämä video, mutta me käydään tämä perusasia eka läpi. Ja öö, mä oon käyttänyt tämä esimerkki aiemminkin. Öö, monelta sun bussi tulee. Mitä tämä tarkoittaa? No se tarkoittaa, että monelta sun bussi tulee. Okei. Okay mutta meillä on aina konteksti sanoissa. Esimerkiksi, äh, jos toinen on saanut hienoisia signaaleja, että mä en jaksa sua täällä enää vähän en vittuu täältä, niin monelta sun bussille väli tulee. Äh, Tälkää väliin. Tämä tarkoittaa, että milloin sä lähdet täältä tässä voi olla metro tämän sanan paikalla, tässä voi olla raitiovaunu, ei sillä ole väliä, mikä se on. Se on joku julkinen liikenneväline, milloin se auto tulee. Jos mitään julkisia liikennevälineitä ei mene, niin sitten sillä, että monelta sun jalat toimii. <laughs> no, miten vaan. Uh, Mutta se yksi konteksti on se, että pan vittuun täältä. Uh, toinen konteksti voi olla sillä että puhuttiin vaikka aikaisemmin siitä, että niinku, <coughs> nykyään noin bussit menee muuta tosi paljon harvemmin. Monelta muuten sun bussi tulee, niin siinä ei ole enää implikaatiota, että lähde vittuun täältä, vaan semmoinen mielenkiinto siitä, että hmm, monelta se oikeasti se bussi tulee. Eli joo, siis me kaikki päätellään näistä sanoista eri asioita. Tämän te varmaan tiesittekin. Okei, okay, hyvä. Sitten kun me ollaan politiikassa, niin täällä on asioita, mitä voidaan tehdä, joka on se, että me voidaan sanoa vaikkapa, että, että meillä on vaikka tämmöinen dialogi. Nämä terveydenhuollon leikkaukset aiheuttavat ongelmia vanhuksi, vanhoille ihmisille. Hmm. Toinen vastaa, no mistä itse leikkaisit. Ja. Tässä on muutamia asioita, tai itsestä vastaus ihan täältä kokonaan erillään. Täällä on muutamia asioita, eli tota. Täällä, niin meillä tulee myös kuvioihin, ihmiset, jotka tulkitsevat asioita, te huomaatte netissä tämän hyvin. Ää... Jos tämä henkilö, joka sanoo tämän, on pelottava kummitus, eli siis vasemmistolainen, niin tämä teksti, niin tästä voi heittää kaiken, tämä voi muuttaa ihan mihin tahansa muotoon. Tässä voi sanoa, että sun sukat on vääränväriset, tai tällä ministerillä on vääränväriset sukat. Ihan sama mitä, siis se voi sanoa aivan sama mitä sanoa. Niin me tulee itse tämmöinen yksi muoto, mikä on periaatteessa meidän tiedostamaton muoto. Semmoinen, jota me ei joko myönnetä, tai no se me ei tietenkään, sanotaan, että periaatteessa tässä on vielä yksi lisämuoto, mutta otetaan nyt tämä tiedostamaton muoto, me ei myönnetä sitä itsellemme, eikä me olla reflektoitu sitä, mutta se on se, mistä on todellisuudessa kyse. Ja kun me puhutaan tämmöisestä, niin me puhutaan samanlaisesta asiasta, kun ihmiset menee terapiaan, sanoo jotain ja terapeuttia silleen, mitä se tarkoittaa tarkemmin. Ihminen on vaikka sillä, että mulla on tapana myöhästellä paljon ja se häiritsee vuo, koska mä oon tämmöinen myöhästeliä. Mitä tarkoitat sillä, että sä oot myöhästelijä tai mitä sä ymmärrät tänne, että mistä tämä johtuu? Ja sitten aletaan tutkimaan sen kielen sisälle ja sen ihmisen kokemuksen sisälle, että mistä olisi ehkä oikeasti kyse niin tämä on tämmöinen puoli, mikä on myös kielessä. Ihminen sanoo jotain, ja pelkästään sen sanomisen perusteella me voidaan lähteä tutkailemaan jotain tiettyjä asioita siitä. Tämä voi tapahtua psykologisella tasolla, mutta tämä voi tapahtua myös ihan semmoisella tasolla, että me vaikka otetaan kokonainen kirja ja mietitään, että mitä, mitä siinä sanotaan. Me voidaan miettiä, että mitä se kirjailija sanoo, me voidaan miettiä, että miten se kytkeytyy muihin tarinoihin, ja kun se kytkeytyy niihin, niin mitä se taas kerran sanoo koska mikään asia ei ole olemassa itsessään irrallisena muista asioista, kun on kyse ihmismäisistä asioista. Tän huomaa vaikka meemeissä. Et jos tulee jotain tiettyjä meemejä ja niitä on tullut tarpeeksi pitkään, ne tuntuu tuntua tylsiltä ne meemit, joku alkaa muuttamaan niitä meemejä. Joku tekee, joku tekee ironisia meemejä, sitten kun on tehty tarpeeksi pitkään ironisia meemejä, niin jotkut tekee semmoisia meemejä, jotka jollakin tavalla sit ironisoi, sitä ironiaa tai sitten ne tekee sitä, että ne ikään kuin hyppää yli sen ironisen vaiheen ja palaa siihen viattomaan aikaan, Jollain se muodostetaan niin, että eikö siinä olisi sitä ironista viestiä, mutta totta kai siinä on, koska aikaa on mennyt ja kaikki muistaa, mitä historiassa tapahtui. Tämä on vaan hyvä muistaa sillä että kaikki aina, tämä konteksti on semmoinen, joka repii kaikkea, se ei, sitä ei pysty pakenemaan. Ja tietenkin konteksti pystyisi pakenemaan, jos kaikki ihmiset kuolissa olisi ainoa ihminen, joka on elossa. Silloin kontekstiin voi paeta osittain, mutta sitten sun pitäisi tappaa itsesi. että siis joo, konteksti on vähän hankala asia paeta. <coughs> niin tämä on semmoinen tiedostamaton puoli, mutta sitten on myös semmoinen puoli, että mitä ei kommunikoida ääneen, mutta mistä kaikki tietää, että siitä on kyse. Eli jos nyt kaksi ihmistä seuraa tätä, niin tämä nähdään tässä on ihan sama, mitä tässä lukee, niin kuin oikeasti ihan sama, mitä siinä lukee, niin joku on silleen, että hei, tämä on ö, hyökkäys. Tehdään vielä tänne tota, jotkut kaksi symbolia. Tota, tämä on nyt sitten tämä, joka sanoo tänne, ja tämä on nyt täällä. Niin nämä on tietenkin se, joka, Aha, ei tuota kuviota, nämä on tietenkin sit se, joka viittaa sit siihen, että niin sä oot tehnyt jotain väärin. Nämä terveydenhuollon leikkaukset. Jos sanoisi terveydenhuollon leikkaukset tai ongelmia vanhalle ihmiselle, niin toisaalta voi sanoa, että niin, totta, <laughs> että siinä ei ole mitään. Joka on itse asiassa ovela ö, debattitekniikka, jos haluatte käyttää, milloin voi ansoittaa ihmisiä. Mutta sitten joskus voi olla sillä hetkinen, tässä on joku ansa. Mutta jos sä oot sillä, että terveydenhuollon leikkaukset ongelmia vanhalle, missä se toinen sille, totta, no miksi te sitten leikkaatte niistä? Niin, se on se ansa, jonka voi tehdä, jos haluaa. Tässä taas kerran niin siis tää, että kun meidän kielessä meillä on yksittäinen lause, mutta siinä on hirveän paljon asioita, joita ei sanota. Suurin osa meidän kommunikaatioista on niitä asioita, mitä me ei sanota. Koska niihin voi pakata niin paljon asioita. Niin tämän seurauksena, jos tämän piirteen ymmärtää, niin sä voit myös olla mestari-manipulaattori tai debaattori Joka tekee susta lähinnä vaan kuusipää, mutta sä voit tehdä sitä, jos sä haluat. Mutta ihan taas se kerran, jos te haluatte jotain käytännön hyötyä näistä ymmärtää, niin tää on yksi niistä. Ää, mut joo. Niin nämä on hyökkäys jolloin. No, mistä itse leikkaisit on hyökkäys. Ihan sama, mitä tässä lukee. Tämä on silleen, että mä hyökkään suhu. vaan se haista vittu, mä hyökkään suhu. Tässä ei, tässä ei ole mitään järjellistä näissä, koska silleen, että jos mä kysyn, että, tai jos mä totean sulle, että hei sun talo palaa, ja sitten sä oot silleen, että no minkä tulipalon sä itse sammuttaisit, mä oon silleen, että äh, sun talo palaa, että miksi sä kysyt multa, Öö, no, miksi sä vastaat tähän mun kysymykseen? Niin että näin järjetön tämä on. Ei tässä ole mitään järkeä tässä vastauksessa. Öö, Mutta sitten sen ideana on se, että hyökätään. Sitten jos joku katsoo tätä, niin sitten on sillä, että hei, toi tyyppi, jos mä en tykkää, joka on väärällä puolella, aitoa, sanoo, hyökkää, aah, tää sanoo jotain, mikä hyökkää takas. Jee! Sitten joskus, jos sä käyt Keskustelu tämmöisten ihmisten kanssa, että no oliko tämä sun mielestä hyvä argumentti? Ja sit sä oot, sille, sit sä oot silleen, no mutta se vitu, no niin tässä nyt taas huomaa, että mitä Vassari alkaa itkeä tosi helposti. Oliks tämä sun mielestä hyvä argumentti? Taas sä itket siinä. Niin sitten se siirtyy taas semmoiseen peliin, missä ollaan tässä samassa pelissä. <laughs> Eli sitten se monistuu se peli. Ää, et sit jos sä kysyt, niinku. No taas itse toi vihreä väri tuolta. Ja mä en sitä puoli tässä, mutta mä nyt, on nyt semmo, tässä kyllä on ongelma, kun mä käytän tätä esimerkkiä, koska nyt sitten tämmöistä ihmistä katsoo, että on silleen, aa taas vassarit on parempi, meillä on vaan tämmöisiä, taas toi aidan tuolla puolella on tyyppiä tätä miä nää, nä, nää, nää. Että mä tein periaatteessa se virhe, mä neutraali esimerkkiä, koska nyt jotkut ihmiset itkevät ja itku potku kommenteissa, mutta ei voi mitään. Sitten pitää ohittaa tämä video ja miettiä, että mitä te voitte oppia maailmasta lisää jossain muualla. Öö, no oliko tuo hyvä argumentti? Köhö. Tähän vastaus, siksi PS uli uli. Öö, Okei, okay. nyt mentiin pois neutraalisuudesta. Taas tämmönen vassan, joka itkee persuista ja bla bla bla. Öö, mun oikeasti tarkoitus esittää tämä neutraalisti, mutta mä otan sen verran epäneutraalisti, että me saadaan joku selkeä pointti, eikä sillä, että täällä olisi taas ihmisiä puhumassa omenoista ja Sitten se menee niin abstraktiksi, että niin on vähän vaikeampi seurata. Ja tämä ajattelee jotenkin toisinpäin. Ajattelee, joku vassaria sillä, että mun mielestä valkoihäiset hetermiä pitäisi tappaa tai jotain. Mitä ikinä sun stereotyyppistä kuvat on, niin ajattelee joku semmoinen. yritetään käydä tämä kaava läpi tässä. <coughs> Mutta tässä se sisältö on kuitenkin uli uli. <tys> et, uh, mut, um. no mitä itse tekisit? Uh, Muodostan tuossa vaiheessa. Niin taas kerran siis niinku, tässä periaatteessa voidaan, niinku, tässä on eri mahdollisuuksia, mitä voidaan tehdä, mutta niinku, tämä on hyökkäys, täällä taas ihan sama, siis sama käytännössä saman toistoa. Se, te voitte joskus huomata, että jos te käytte internetissä jonkun ihmisen kanssa, tai niin joku ihmisen kanssa keskustelua, niin voi noudattaa tämmöistä samaa ajatusketjua vaikka seuraavat 15 viestiä. Niiden päässä ei liiku mitään muuta ja ne toistaa vaan sitä. Öö, se ei ole tyhmyyttä sinällään, vaan siis on semmoista, että siinä kommentoidaan rivien välistä asioita, mitä ei voida myöntää. Rivien välistä se, mitä ei voida myöntää, on se, että Mun ei ole tarkoitus keskustella järkevästi sun kanssa, Ää, mä haluan ilmaista vain aggressiota sua kohtaan, koska sä oot vihollinen. Ää, ja siis näihin teksteihin voi tulla semmoisia lisämuotoja, kuten sillä, että minähän tykkään kyllä käydä järkevää keskustelua, mutta teidän kanssa ei voi koskaan käydä järkevää keskustelua. Jos sä osoitat sen selkeän ristiriina silleen, että et okei, mutta miksi me ei voida nyt tässä vaan järkevästi keskustella tästä asiasta. Niistä tyyppivallisia, no mutta kun teidän kanssa koskaan ei voi järkevästi keskustella asioista, niin siinä on niin ilmiselvä ristiriita siinä, mitä kommunikoidaan, että rivien välistä on joku asia, mitä hän ei myönnä, sitten sun on mahdoton saada myöntämään. Jos sä oot sillään, että meidän keskustelusta nyt selkeästi käy ilmi se, että sä et voi myöntää tätä asiaa, että sä et käy järkevää keskustelua, koska vaikka mä oon kuinka monta kertaa yrittänyt palauttaa meitä tähän keskusteluun, niin me ei päästä siihen. Niin sitten se ihminen toteaa siihen, että aikamaista sössöttämistä taas. Mä oon koko ajan yrittänyt keskustella tästä asiasta, mutta sä vaan sössötät siellä jotain omias. Et nyt jos me mennään niin tähän asiaan, ja sitten voi joskus olla niin, että se ihminen yrittää tehdä niin, että se yrittää dominoida sitä keskustelua sillä, että se itse valitsee ne keskusteluaiheet tai muut. Ja sitten sä yrität keskustella siitä, mitä hän on alun perin sanonut, mutta sitten hän keskustelee ihan muista asioista, ja niissäkin se keskustelu menee sillä, että hän pitää vain oma monologia. Niin siinä sitten, eihän tietenkään myönnä sitä, että mä en aio käydä mitään järkevää keskustelua. tästä ei voi koskaan tietää kummasta Yksi on mahdollisuus on se, että on olemassa ihmisiä, joilla on niin vahvoja persoonallisuushäiriöitä tai jotain muuta omassa persoonallisessa vuorovaikutuksessa muiden ihmisten kanssa, että he on aivan todella jumiutunut johonkin tiettyyn tota, toimintapaan. Jota he itse tiedosta, eli siis persoonallisuushäiriö siinä mielessä, että se on tosi Vahvaa ylitsevuotavaa pitkää jatkunutta 247 toimintaa, missä tota, ei pysty ymmärtämään vaikka muita todellisuuksia, mitä ihmisillä on. Ei sillä, että koska koskaan lähteä diagnosoimaan internetistä, että pystyiskään, mutta näissä on vain välillisesti siis hyvä muistaa, että on ihmisiä, joiden tapauksessa on mahdotonta vuorovaikuttaa muiden ihmisten kanssa. Josta johonkin tiettyihin poliittisiin piireihin jostain syystä niin näitä ihmisiä päätyy enemmän kuin toisaalla. Ai vitsi tää neutraalius. Mä en sanon minne. Ne päätyy todennäköisimmin tota, vassareihin. Ähm, tämmöistä tuolla kyse, mutta sitten on mahdollista tietää, että onko tämmöisestä kyse vai sitten semmoisesta, että se on vaan valittu manipulaatiotekniikka tai semmoinen, että nyt mä vaan teen näin. Tiedän, että tämä on väärin, tai tiedän, että niin kuin mä valehtelen, mutta mä teen tätä. Sitä ei pysty niin kuin, ainakaan vielä tällä teknologialla. Jossain kifi maailmassa ehkä myöhemmin voi päästä siihen. Tämä nyt on niin kuin esimerkki dialogista, mutta joka yhdistyy siihen julkiseen keskusteluun. Ja nyt sitten tässä tulee ne ongelmat, mitä tapahtuu. Eli kun Tämä kaikki tapahtuu julkisen keskustelun laatikossa. Niin täällä on siis yleisö. Ja silloin kun on yleisö, äh, tänne toki menee sillä että ihminen ollessaan yksin omassa huoneessa neljän seinän sisällä, niin silloinkin on yleisö. Me ei oikein päästä yleisöstä pois. Se on vähän semmoinen psykologinen ongelma meillä. Meillä on aina joku, joka vahtii meitä. Ja yleensä on niin, että. Jos me koetaan, että joku toinen vahtii meitä, niin se on, minä, joka, se, se on sinä, joka vahdit itseäsi, mutta sä käytät niin semmoisen välivaiheen sitä toista, vaikka oikeasti kyse on siitä, että sä vahdit itseäsi. Ja sitten kun sä et näe ketään, joka havaitsee sua, niin silloin se myös luot mielikuvitusahmoja, jotka vahtii sua. Tämä vähän riippuu sitten sun loresta, mutta siellä on joko jumala tai sitten siellä on sun vanhemmat tai sitten siellä on joku muu häpeä, koska häpeä ei voi syntyä mistään muusta kuin jonkun toisten odotuksista tai jonkun toisen ison olennon odotuksista ja muusta. Ja, muusta. ja sitä ei ole olemassa, että sä tee sitä olemassa olevaksi. Et Hyvänä esimerkkinä on vaikka sit se, että jos joku vaikka menettää uskonsa, niin jännä juttu sen kaikki häpeä katoaa. Eli kuka sitä oikeasti havaitsi tai vahti? Hmm, mielenkiintoinen kysymys. Joka tapauksessa, kun me ollaan julkisessa keskustelussa, niin tämä itsensä havaitseminen tekee vähän erilaisia asioita, kuin sit itsensä havaitseminen ei-julkisessa keskustelussa. Ja se tekee just tämän re rehellisyysmyöntämispuolen ynnä muun. Et siinä on se, että haluaa indoktrinoida muita ihmisiä, jotka, ja, sitten nämä kohteet vaihtelevat tietenkin sen mukaan, että joskus se toinen keskustelukumppani on se kohde, joskus ei. Esimerkiksi jostain syystä, kun mä oon valkoinen ihminen, niin ainakin tietynlaisten äärioikeistolaisten kanssa mä huomaan enemmän, että mä, oon enemmän kohde sillä indoktrinoinnille kuin sitten suoralle hyökkäykselle. Se on välillä mielenkiintoista. Mä en kyllä tiedä, pitääkö tämä paikkaa, että on vähän vaikea asia mitata, mutta niin henkilökohtainen kokemus on jotenkin mielenkiintoista se, että että siellä on joku tämän tyylinen elementti. että äärimmäisen kusipäisyyden vinoilun lisäksi niin joku semmoinen välimuoto sieltä tulee aina välillä esille silleen, mutta hei se vaikuttaa fiksulta, pitäisikö se on Kelalla, ootko sä lukenut Julius Evolaa, että se on jännä. Uh, mutta siis, sitten se yleisö on myös niin sit siinä aina tehdään kaikki teksti tietoisesti Ja sitten jos toinen yrittää päästä siihen rehelliseen keskusteluun, niin siihen ei päästä. Ja tässä tullaan sitten siihen, mikä on siis kaikesta tässä poliittisessa keskustelussa kun se meidän kieli toimii niin vahvasti kontekstuaalisesti, meidän, itse asiassa voidaan sanoa, että meidän kielessä ei ole mitään järkeä ilman kontekstia. Meidän ainoa tapa ymmärtää yhtään mitään, mitä me selitetään, on kontekstin kautta. Ja jos suurin osa sanotaan silloin, kun sitä ei sanota, eli että esimerkiksi kun mä sanon, että hei, onko sulla nälkä, niin sitten se kontekstista päättelet, että, että toinen ehdottaa, että pitäisikö meidän syödä kohti jotain. Toki sitten joskus voidaan ilmaista kaikki kirjaimellisesti, mutta sekin on hankalaa, koska sekin vaatii kontekstia. Et jos jollakin tavalla sanot, että hei, mulla on nälkä, voidaanko me nyt syödä yhdessä, niin siinäkin tulee sitten se, että toinen sillä, että aa, monelta. Niin voidaanko me syödä nyt? Missä? Keittiössä? Pöydällä vai tuolilla vai lattialla vai missä? pöydällä, ai me pöydällä? Ei, me istutaan tuoleilla. Niin kuin, jos siinä ei ole, jos se kontekstuaalisuus häviää täysin, niin menee äärimmäisen pitkä aika kommunikointiin. Ja, se, ja, sit, niin kuin, että, ja melkein mikä tahansa asia, mitä sanot, niin avaa aina tulkintahorisontteja, jotka pitäisikään käydä läpi. Periaatteessa tämä herättää jonkun ajatuksen, jostain tekoälybotista, joka voisi tehdä tämmöistä ja katsoa, kuinka raivostuttavan pitkään ihmisille menee saada kommunikoitu joku tietty asia, koska näitä voi mun mielestä ehkä loputtomasti avata näitä tulkintahorisontteja. Koska siis mä, mä voisin jatkaa vaikka kuinka pitkä tätä keskustelua. Sitten kun me ollaan päätetty, ny, nyt, ja sitten kysyy, että milloin on nyt? Se oli kaksi sekuntia sitten. Ai niin kuin nyt? Ei kun se oli sekunti sitten okei, okay, nyt, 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 on vaikea konsepti, joten sanotaan, että kello 19.01. Millä sekunnin lyömällä? okei, okay, tällä sekunnin lyömällä. Okei, okay, me sovitaan, että me päästään se aikajuttu. Me ollaan mennyt atomikellotasolle ja katsottu asiat sieltä. Sitten se on sillä, että miten syödään ja mitä syödään. Ja silleen, no tuossa pöydällä on noin, mitä me syödään. Kaikki, mikä on pöydällä. Mennä lautaset myös, niin kun, te varmaan ymmärrätte, että sitä siis jatkuu ihan loputtomiin. Eli se konteksti on siis se, mitä ei sanota, niin se on niin älytön määrä informaatiota, koska esimerkiksi nyt, jos mä oon siinä syömisesimerkissä, niin sit jos ihmiselle voi kommunikoida keskenään ja ymmärtää kaiken, mitä ei sanota, niin ne tekee niin paljon poimintoja sieltä, käyttäen siis ihan vaan empatiaa, siis empatiaa siinä mielessä, että ajattelee toisen kautta ne asiat ja ymmärtää, että mikä todennäköisesti on se, mitä toinen siinä tilanteessa tarkoittaa, ymmärtää, että mitä hän haluaa, mitä hänen oma näkemyksensä on asiasta ja mitä hän, sä tunnet sen kyseisen ihmisen ja niin edespäin. Et me tehdään todella paljon laskelmointia tosi lyhyessä ajassa kaikista niistä faktoista ja asiantiloista, joista me päätellään, että tällä lauseella todennäköisimmin nämä kaikki asiat pätee tässä tietynlaisessa tilanteessa. Niin sitten jos me mennään manipulaatioon, niin sit meillä on hirveän paljon asioita, mitä me voidaan tässä ympäristössä muokata. Ja jos sä sanot jotain sanomatta mitään, niin sitä on aika hullua yrittää jollakin tavalla osoittaa, että se asia, mitä sä et ole sanonut, niin sä oot sanonut sen. Ja... Nämä on semmoisia, missä rivien välistä tehdään niitä asioita. Eli esimerkiksi niin tämä mun kä käyttämä esimerkki tästä, että mä, mä oon yrittänyt puhua sulle järkevästi ja mä oon sanonut näitä asioita, niin se ihminen voi jatkuvasti aina uudelleen kontekstualisoida sen kyseisen asian. Äh, tässä taas tiedostamaton puoli ehkä, mä välillä keskusteluihin, missä mä huomaan, että ihminen projisoi vahvasti, ja sitten mä oon silleen, että mielenkiintoisia tulkintoja näistä mun rivien välisistä olevista asioista, mutta sä vaan kertoa siitä, että kuinka kusipää sä itse oot, etkä ymmärrä, että sä puhut vaan itsestäsi, mutta joka tapauksessa äh, niissä voidaan tehdä se, että se uudelleen kontekstuaalinen voi olla semmoista, että mä oon yrittänyt koko ajan puhua järkevästi, mutta sä et puhu järkevästi sun sävy tekstissä on hirveän asiaton ja kusipäinen. Ja sitten jos sä yrität olla silleen, että ei ole, tai kerro missä, missä, kohtaa, ja sitten silleen, no kyllä sä tiedät. <laughs> en tiedä, anteeksi, mutta voitko kertoa missä kohtaa? Tarviiks mun oikeasti näyttää sulle? Että nyt on taas esimerkki tämmöisestä kusipäisestä toiminnasta, missä alat vinoilemaan tästä asiasta. Te vassarit ootte just tommosia. Okei, mutta mä en aidosti tiedä, että mikä näissä asioissa on, joten ehkä me voidaan mennä eteenpäin ja käydä sitä asiaa. Ei, mutta ei me käydä. Et... Alun perin me puhuttiin tästä asiasta. No itse asiassa ei puhuttu alun perin tästä asiasta, vaan se mitä sanoit oli tämä asia. Me nyt puhutaan tästä asiasta. Niin kuin, Kosketus on aika haatarla pohjalla yleisesti ottaa tiettyjen ihmisten kanssa keskustellessa siinä on sitten se, että kun jos me palataan tähän aivan alkuperäiseen asiaan, niin koko kommunikaatio on se, että sinä paha, minä hyvä. Eli jos joku hyväksyy sen sun pointin, niin se sanoo, että viholliset on oikeassa, jolloin ne rationaalis rationaalistamisen tasot, mihin voidaan mennä, on eeppisiä. Ja ne on voi olla semmoisia, että se ihminen tietää itsekin, että sanoo täysin idioottimaisia asioita, mutta sille väliin. Vastapuoli voi myös olla sillä, että ne on täysin idioottimaisia asioita, mutta sille väliä ja sitten yleensä näissä tilanteissa, kun se rationalisoinnin niin joutuu mennä niin pitkälle, että se, niinku, et se, vaikuttaa mitenkään semmoisen, että se ihminen sanoo yhtään mitään järkevää, niin ne ihmiset siirtyy siihen ironiseen puoleen. Ja se ironinen puoli on semmoinen, että, että jos joku on siellä, niin sulta ei saa mitään järkevää keskustelua, Mä keskustelen vaan yhtä järkevästi, kuin te vassarit keskustelette aina mun kanssa. Bla bla bla, ja mitä tahansa. Ja sit se ei, ei, ei tapahdu mitään. Ja näissä on se, että periaatteessa ne on samanlaisia semmosia kielellisiä funktioita, mitä muuallakin elämässä. Ja Mä en ole varma, tämä on hankalaa. Mun pitäisi mennä mun aivojen ulkopuolelle ja omaksi jonkun toisen aivot, mutta mä en tiedä. Mä en ole varma, että onko osa ihmiset sillä että ne on täysin tietoisia tämmöisestä kielellisestä pelistä, mitä pelataan, ja ne olettaa muidenkin tietävän. Vai että ne olettaa, että muut ei tiedä ja ne manipuloista. Mä en osaa sanoa, vaikea sanoa. Että mä en tiedä, että onko elääkö osa ihmisistä tämmöisessä maailmassa, että ikään kuin tämmöisestä ei voi liikkua pois. Et, mulla on ehkä tämmöinen veikkaus, että varmaan joo, koska mä tunnistan tämmöisiä kielellisiä pelejä muuallakin, ja sitten kun mä yritän siirtyä poispäin niistä sillä, että mä yritän jotenkin tota, esittää vaikka, että mitä oikeasti sanotaan, niin sit sitä ei koskaan ö, leikitään, että sitä ei ymmärretä tyylisesti. Mutta sitten mä oon kyllä huomannut sen, että ähm, meillä on sen verran passiivis-aggressiivisesti rakentunut yhteiskunta kokonaisuudessaan, että jos sä pystyt tulkitsemaan näitä piilomerkityksiä, mä en ole varma, että kuinka paljon ihmisiä tulkitsemaan niin automaattisesti näitä piilomerkityksiä, se on mun mielestä villi. Musta tuntuu, että joo, tulkitsee. Äh, mut ihmiset sanoo toisilleen tyyliin, että sä oot huonompi ihminen kuin minä. Mutta ne pukee sen semmoiseen kieleen, jossa tota, taas kerran se on siellä kaikessa piilomerkityksissä, kaikissa konteksteissa. Ihmiset sanoo, että hei vau, sulla on tosi hieno TV. Mitä ne oikeasti sanoo, että sulla on ihan hirveä kämppä ja sun pitäisi polttaa tämä ja hävetä sitä, mitä paska ihminen sä oot. Siis niin kuin suurin piirtein. Et, niin kuin <laughs> mun villiä. Se on villi, että miten aggressiivinen yhteiskunta jatkuvasti on joidenkin ihmisten keskuudessa, ja se on mun mielestä jotenkin yllättävää. Ja, mä en, ja siis kun, toki mä en tiedä, että oonko mä itse hullu, mutta mä, mä koen, että mä pystyn poimimaan niitä tiettyjä piilomerkityksiä, mitä ihmisten niin kuin, lauseissa on. Tämä toki nyt oli äärimmäisiä esimerkkejä, mitä mä annoin. Mutta mun mielestä mielenkiintoisimmat tilanteet on siis se, että ne Molemmat selkeästi tajuu, mistä on kyse, ja molemmat jatkaa sitä samaa peliä tietyllä tavalla. Että sitten tämä ihminen vastaa jotenkin taas kerran, että päällisin puolin, jos lausio olisi, lausi olisi tyhjiössä, niin sitten voisi ymmärtää siitä niinku mitään negatiivista. Että sitten se toinen vastaa, että Joo, no onhan toi nyt vähän vanhempaa mallia, että kyllä mun varmaan pitäisi hankkia se todella iso TV, mikä sullakin on, että jos, se olisi, jos meilläkin olisi niin noin todella iso TV, niin se voisi näyttää ehkä hienolta tuossa. niin että et, se, et se voi jatkuu tämmöisenä. Mutta sitten jos toinen on silleen, että onpa sun ruma TV, niin sitten on silleen, että hei, tämä on ihan hirveä, että mitä sä voit tulla tänne bileisiin sanoa tämmöistä asiaa. Mutta sitten jos niissä bileisiin ne kaikki ymmärtää, että se on vittuiluun, kaikki ymmärtää sen piilomerkityksen, niin siinä ei ole mitään ongelmaa. Ja se on mun mielestä jotenkin, mä, mä ymmärrän mikä sen funktio on ja miksi yhteiskunnassa on rakentunut tämmöinen ilmiötaso itsessään, mutta tota, ää, siinä on jotenkin semmoinen, mitä se nyt sanoisi, vaan siis jotenkin omituinen puoli itsessään. Niin mä en, mä en niin kuin vaan missään mielessä ää, käsitä sitä, että mikä se homman nimi on. Ja joo, tässä niin kuin tämmöinen kielellinen analyysi taas vaihteeksi. Ää, ja siis nämä on siis semmoisia asioita, että nämä löytyy jokaiselta ihmiseltä. Että niin kuin, että jos, niin kuin tästä pitäisi nyt ymmärtää se puoli, että, että ihan sama mitä sanot, aivan sama mitä sanot, niin se herättää aina loputtomat tulkintahorisontit. Et sitä ei pysty estämään eikä sitä ole tarkoituskaan estää, koska sen kielen on pakko olla kontekstuaalista. Jos kieltä siirretään kontekstista toiseen, niin sit se muuttaa merkitystä täysin. Milloin sun bussi tulee? Eri konteksteissa tarkoittaa ihan eri asioita jolloin sitten ja sitten tästä voidaan päästä myös nopeasti mediaanalyyseihin, että tämän kautta pitäisi myös ymmärtää mediaanalyysit sillä tavalla, että se mitä tässä elokuvassa tapahtuu on se oikea tulkinta. Silleen okei, okay. no se on sama asia kun sanotaan, että monelta bussi tulee voi ainoastaan tarkoittaa sitä, että monelta bussi tulee, mutta se ei selkeästi tarkoita. Ja jos elokuvassa on kuvallisesti jotain tekstiä tai siinä sanotaan jotain asioita tai siinä tarinassa tapahtuu jotain asioita, niin ja toinen henkilö sanoo toiselle henkilölle, että mä haluaisin olla just samanlainen kuin sinä. Ja sitten että. Niin, ja tekstiä voi tulkita vaan kirjaimellisesti. Eli hän haluaa olla samanlainen kuin sinä, mutta se tarkoitti sen sarkastisesti. Niin kaikki medianalyysiä tekevät niin pystyy vähintään tämän tason tunnistaa. Mutta se on mielenkiintoista kuitenkin, että kuinka paljon on todella paskaa medianalyysiä siinä mielessä, että jotain hyvin yksinkertaisia niin kuin tekstin ulkopuolella olevia asioita ei osata tulkita. Ja tämähän ei ole ongelma, koska ihmiset tarvitsee osata, mutta jos ihminen tekee kokonaisen YouTube-uransa sen perusteella, että hän ikään kuin analysoi mediaa, niin siinä varmaan olettaisiin jonkunnäköistä kompetenssia. Ähm, ja en, en viittaa mihinkään kanavaan. <coughs> mutta tämä on siis asia, jonka voi nyt tämän politiikan lisäksi soveltaa aika moneen muuhunkin osa-alueeseen. Eli minkä te voitte muistaa, on se, että on se konteksti, missä asia sanotaan, ja sitten on se teksti on eniten tekstin ulkopuolella. Ei ole tekstin ulkopuolella mitään. Hiljaa! Öö. Ja sitten on niinku, ehkä tästä, niin voidaan siirtyy siirtyä, niin tässä on monia muitakin asioita, mutta siirtyy sitten siihen, että meillä on se tiedostamaton puoli, jota voidaan just avata vaikka terapiassa ja muualla, joka voi liittyä sitten siihen, että se on valheellinen tai todellinen. Eli valheellinen siinä mielessä, että jos joku kysyy, että, että yrität sä nyt vaan manipuloida tässä keskustelussa, toinen sanoo, että en, niin sit se, on sitä, ää, se, voi joko olla sillä, että hän ei ymmärrä manipuloivansa ihmisiä, tai hän ymmärtää, mutta hän valehtelee. Vau, siis ihmistä saa valehdella, jännä juttu. Ää, niin nää olisi hyvä muistaa. Ja poliittisessa keskustelussa, josta kiinnitätte huomioon, että näihin te voitte tunnistaa näitä pelejä, mutta siinä on toki sitten silleen riskinsä, että ja mä nyt en varsinaisesti viittaa mitenkään hankivitkänstä aina niin kielipeleihin muuhun, mutta niin ihan vaan puhun siinä merkityksessä, että meillä on kieltä ja sitten meillä on niin kuin, siinä näitä tiettyjä asioita, mitä tapahtuu, tiettyjä tämmöisiä sääntöjä ja muuta. Että ei tarvitse nyt niinku yhdistää mihinkään filosofia, vaan se hyvin kirjaimellisesti tämän kontekstin kanssa se sana. Mm -hmm. tota. niin sit siinä on riskinä sit toki sit se, että te oletatte, että tämmöisestä pelistä on kyse, kun ei välttämättä voi olla, tai välttämättä ei ole, tai äh, muuta tämmöistä. Mutta ne, ne, on hyvä sen takia tunnistaa ihan ihmissuhteissa ja muussakin, että jos sä tunnistat, mikä jonkun ihmisen tavoite jossain keskustelussa, ja erityisesti ihmiset on aika vaarallisia tai kyseenalaisia, jotka hyvin paljon käyttää tätä puolta, että he manipuloi sitä, mitä ei sanota, tai sen kautta manipuloi ihmisiä, mitä ei sanota, niin on vaan varuillaan siitä. että kieli on kuitenkin sellainen asia, millä me vuorovaikutetaan, ja se on myös sellainen, millä voidaan kontrolloida muita ihmisiä. Ja tämä on tietenkin sitten semmoinen tunnistettu ilmiö ja tiedetty ilmiö, poliittisessa viestinnässä, poliittisessa propagandassa ja muussa. Et poliittinen propaganda, poliittinen viestintä keskittyy aina niihin viesteihin, mitä ei sanota. Saat mitä tilaa tai siinä on joku ihminen, joka on tumma ihana ja sitten siinä on teksti. Tiedät kyllä, mikä tässä on ongelmana. Sitten joku kysyy, että hei, tämä on vähän rasistinen tämä mainosta. Mitä rasistista tuossa sanotaan? Tuossa vaan sanotaan, että tiedät, sä tiedät kyllä mikä ongelma. Että esimerkiksi, ehkä sä voisi nähdä, että tässä ongelmana on se, että tämmöisiä ihmisiä suhtaudutaan rasistisesti ja sen takia se on se ongelma. Tämä on esimerkki tämmöisestä hyvin pimeästä tavasta manipuloida julkista puolta propagandamielessä ja semmoista selkärangan tuon piiloutumista, koska siis se on sitä. Ja siis tätä voi siis toki käyttää, tämä on niin tekniikka, mitä voi käyttää itessään. Myös vasemmistolaiset on käyttänyt tätä ja voi käyttää. Näissä on hienovaraisia eroja, milloin se on niin, mun mielestä ihan vaan selkeät pimeät Siis se, semmoista, että ihan aidosti yritetään jotenkin aivopestä ihmisiä. Sen sijaan, että ihmisiä herätellään ajattelemaan jotain. Jos taidetta, niin taidehan tekee tätä hirveän paljon. Mutta meillä on niinku ero siinä, että milloin joku kaappaa ikävällä tavalla ihmisen kokemuksen todellisuudesta, milloin joku ravisuttaa ihmisen todellisuutta miettiä asioita, mutta ei ole kyllä helppoa tähän nyrkkisääntöön näistä asioista. Periaatteessa mä voin antaa kuvauksen, kuvauksen jossa molemmat, niin hyvä esimerkki ja paha esimerkki, molemmat täyttää sen laatikon täysin. Et ne, ne on hankalia silleen muodostaa nyrkkisääntöä, että milloin tätä te tehdään väärin ja milloin tätä te tehdään oikein. Mutta yksi, yksi sellainen työkalu, minkä kyllä toimii, on siis sillä että vaikka en allekirjoita kaikkinensa kantin etiikkaa, niin kyllä mun mielestä sillä nyrkkisääntönä on hyvä miettiä, että jos ihmisiä välineellistää tosi paljon, että jos sä vaan mietit, että hei, mitä mä saan mun tavoitteet toimimaan, ja sit sä ajattelet ihmisiä jonain koneina, jo jo joissa pitää vääntää vähän jotain nappuloita tietyllä tavalla, että ne edes auttaa sun jotain tavoitetta, niin Siinä tilanteessa yleensä aika monesti propaganda ja muussa mielessä siirrytään aika ikäville tasoille. Sitten jos ajattelet, että hei, miten me saataisiin autettua ihmisiä ymmärtää paremmin maailmaa, niin sä saatat tehdä huonoa propagandaa ja saatat tehdä semmoisen maailman, joka on huonompi paikka, ja kaikki menee päin helvettiä. Mutta se on silti parempi aikomus itsessään, jos pitäisi kysyä vain, että kumpi on eettisempi aikomus, ja kumpi aikomus todennäköisemmin suojelee ihmisiä. Niin näin sitä voi lähestyä. No, mut joo. Jännä juttu.